Muistatteko keskiviikkona, kun pyöräyttelin senne? Ei kun anteeksi, se oli torstai. Ei keskiviikko, vaan torstai. Pyöräyttelin senne Galen jätti kebab hodarin. Siitä kuulkaas vieläkin jäi. Ei tämä nyt kahteen vuorokautta ole miksikään mennyt tulo kylmässä. Kylmäsessä. Mut kyllä sitä oli aika paljon. Minä tein ne kaksi muutakin mini valkosipuli patonkisysteemiä täyttelin. Ja vieläkin jäi. Kyllä sitä ehkä oli 8 Jörgensenin edestä. Joo, minä ajattelin noista lopuista sitten pizzan pyöräyttää kebab pizzan. Sinnepäs ihana. Pohjalle herkkumaan kessuppia, kepsuttia. Ja nyt minulla on hanskat, kertakäyttöhanskat kädessä. Kerron pienen tarinan. Olin tekemässä sitä viimeistä minivalkosipulipatonkin systeemiä eilen. Ja noita kebabia laittelin sinne väliin sisään. Pitäisköhän tuota vähän levitellä. Vaipa sitä pikkusen voi. Ja anteeksi, ääneni murtui. Sitten pistin myöskin, ring the pain, tätä näin, ja jumaleissen, mulla ei ollut minkäänlaisia hanskoja, luonnollisestikaan, en mä normaalistikaan kyllä kertakäyttöhanskoja pidä, kun ruokaa teen, tietenkin vähän riippuu, että minkälaista, mutta pääsääntöisesti kyllä, niin en kertakäyttöhanskoja pidä. Ja sitäpä olikin kuulkaapas jäänyt tuonne ilmeisestikin oikean käden johonkin sormeen pikkunen semmonen tahra. Ja silmiä rupes kutittamaan, varsinkin oikeaa silmää. Hankasin, ai jumalista, voin sanoa, että semmoista infernaalista olotilaa ei kukaan voi ymmärtää. Siis kirvelti, pisteli, poltti, mulla oli silmä niinku aivan, se oli niinku niin punainen, kun kävin vessasta sitten katsomassa ja huljutteli varmaan. Kyllä siinä varmaan se 5 minuuttia meni, kun silmää huljuttelin tuolla kraanan alla. En halua toista kertaa kokea tätä infernaalista olotilaa ja silmän poltetta, kirvelyä, punoittamista. Aivan siis, oli kyllä aika mielenkiintoinen kokemus. No toihan toi riittääkin tuohon, eikö riitäkin, ei sen enempää tarvitse laittaa. Tosissaan nyt otin kertakäyttöhanskat käteen, niin sitä mahdollisuutta ei tule, että eilen sitten ala hankkaamaan silmiäni näillä hanskoilla. Tai käsillä hankkaamaan silmiäni hanskojen ollessa käsissäni. No, minä tässä laittelen näitä kebappeja ja muita herkkuja ja katsellaan sitten, että minkälainen tästä oikein syntyy. Pitäisikö otsikon olla ihan vaan helposti ja simppelisti kebab pizza? Vaiko sitten joku semmonen pyöräytin tämmöisen lopuista systeemi? En tiedä.
sen näkee sitten. Mutta jatketaanpas kotkosen kuluttua. Iukku! Anteeksi. Siinä vaan on nytten loput kebabit laitettu. Paksi on melkoisen empty. Miettikää, tuosta kebabista niin sain tehtyä 3 aika hyvän kokoista jätti, kebab hodaria ja vielä pizzan. Ja tähänkin jäi vielä ihan koko valmis pizzapohjan alueelle kebabia. Sitten, mitäpäs muutakaan kuin sinihome cheeseä. Tän täyttää englanninkielinen nimi, onko se niinku blue cheese? Oli kyllä semmonen polte oikeesti. Ja kirvely ja tuska silmässä, kun meni tota Bring the Bane. Ei sitä ei niinku paljon, mutta semmonen pikkunen tahra oli jossain sormessa. Ja ei vittu, että oli nimittäin. Sitä en halua kyllä kokea enää koskaan. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, valkosipulia. Noin. Ja. Uuniin, paljonko toi nyt olisi? 10-15 minuuttia. Sitten palataan astialle. Pikkusen unohtui nyt liian pitkäksi aikaa ehkä tämä kebab-pizza tuonne kiertoilmaihmeen syövereihin. Taisi olla lähemmäksi, no ehkä ihan 20 minuuttia, mutta kyllä se yli 15 minuuttia oli. Vähän reunat otti. Kolouria. No. Nyt voin sanoa kyllä, että reunat jää ehkä syömättä. Sen verran. Tummuivat. Kertakäyttökäsineet edelleen kädessä. Tätä mun piti laittaa jo tuossa kebabin lisäämisen jälkeen siihen kebab-lihan päälle, mutta se nyt unohtui. Sen takia mulla nyt mä olikin niin kun koko ajan kädessä. No, tarvitaan näitä nyttenkin, kun lisätään Bring the Pain. Ja käykääpäs Lidlistä ostamassa. Tässä nimittäin on oikeasti potkua jo. Tätä ei tarvitse paljoa laittaa. Ja eilinkin todennäköisesti tässä yhteydessä on, tässä korkissa nimittäin on tuolla reunoilla, niin kuin näette. Korkin takaisin laiton yhteydessä on sitten käteeni tarttunut ja sitä myötä silmääni, oikeaan silmääni. Vitsi, että oli kyllä tuskaa. Kirjaimellisesti Bring the Pain, Gales Eue, Right Eue. Ruokajuomaksi, paljonko tässä on, 033, kevyt olo, raikas, kivennäisvesi, kylmä semmoinen, niin kuin näette. Saattaa se olla, että tässä on tämä pizza kyllä nyt sen verran, vaatii vielä toisenkin putelin. Mutta valkosipulia on aika mukavasti, niin kuin näkyy. Sinihomejuustoa, kebabia, normaalijuustoa. Reunat vähän nyt otti kyllä väriä. No, ne täytyy jättää syömättä. On.
Ja tätä ei oikeasti paljon tarvitse laittaa. Super hot. Eiku super hot. Suosittelen testaamaan, jos yhtään tykkää tulisesta. Mutta jos on vasta alkaja, kyllä tuotakin voi laittaa, mutta älkää laittaa kuin ihan vaan muutama tippa. Mutta sitä en suosittele, että silmiin hierotte. Se ei ole mikään kovin mielenkiintoinen kokemus. Tai mielenkiintoinen ehkä sinällään onkin, mutta ei miellyttävä kokemus. Hyvin maistuu valkosipuli, kebabbi, bring the pain, sinihomejuusto, toimii. Hyvin toimiikin, vaikka reunat hieman tummuivatkin, on hyvä. Kyllä se toi antaa mukavan pienen hehkun tuonne suuhun. Joo, noita reunia mä en kyllä syö. Muuten kyllä varsin toimiva setti. Reunat hieman tummuivat liialliseen kiertoilmaihmeen paahteeseen. Sehän rimmas. Minkäslaista on kylmä, kevyt olo? Niin, Roki on siinä sohvalla. Nukuu vaan siinä. No, ei tääkään huono ole. Näin ikkäästi. Tämmönen suurin piirtein meni kuin Strömsössä, mutta ei ihan kumminkaan onneksi mennyt kuin Strömsössä. Onneksi, ksiksiksiksiksi, 8-0. Näihin. Kyllä voi sanoa, että näihin herkullisiin kuviin ja tunnelmiin, vaikka on tummat reunat, niin ei haittaa. Mennään eteenpäin joukkueena. On kyllä mahtava se jutin klippi tuolla YouTubessa. Näihin herkullisiin kuviin ja tunnelmiin toivottelen omasta ja Rokin puolesta myöskin. Nytkö korvaa kutittaa? Eikö vähän tuota leuva alta? Parattaako se vähän rapsututtaa? Ei. Omasta ja Rokin puolesta myöskin hyvää lauantaita kaikille viikonloppua. Ja tällä lailla. Kuka se siellä kippailee ja käppäilee? Minkä on matkalla? Aha. Siellä oma paikka tuolla. Ja oma tyynykin. Pienestä asti ollut semmonen punertava pötkylä tyyny, niin ei oo kyllä repinyt sitä vielä kappaleeksi tähän päivään mennessä. On se niin rakas tyyny. Ja 9 vuotta on ikää. Mut se Rokikin on sekarotuinen. Siinä on Seferiä, Karjalan karhukoiraa ja rotikkaa.
Et ei ole puhas niinku sakemanni, niin se kaadotuu, sillähän toi eli-ikä sitten on huomattavasti pidempi kuin ihan puhdas rotuisilla. Ei ole ollut kyllä mitään sairauksia semmosia, eikä vanhuus vielä paina. Mikähän päivä tässä taaksepäin oli, niin oltiin koirapuistossa ja jänis oli päässyt sinne sisälle. Jumaliste, että lähti kun tyki suusta saakeli sen perään, mutta sieltä se luikasti josta aidan alta karkkuun ja eihän se tietenkään onneksi roki päässyt pois sieltä. Ei paina vielä ikäkaveria. Mutta nyt minä päätän raportin täältä tähän näin. Toivottelen todellakin hyvää lauantaita itseni ja karvaisen kaverin puolesta myöskin. Näihin kuviin tunnelmiin. Moi! Moi!